Moi vaan kaikille ja oikein paljon tervetuloa taas viimeisen kerran Roosan koodin pariin. Ja tämä video on taas jälleen kerran toteutettu yhteistyössä Ylen Roosan koodin kanssa, mutta tällä kertaa Vildemillä oli joku ongelma jonkun mapin kanssa, niin me mennään tästä tsekkailemaan, että mikä se probleema sieltä löytyy, niin palaillaan kohta, kun pääsen palvelimelle. Ai, morjes Kakke, säkin hei, oot täällä näin. Säkin eksyit tänne samaan aikaan. Joo, Vildy pyysi mua auttaa mua tässä. Joo, sitä kävi, tässä kävi viimeisessä sama mapissa. Juostaan eteenpäin ja katsellaan, missä se meitä venailee. Se varmaan hei, jossain siellä se. No morjes. Moro. Vihdoin te tuutte. Mä oon siis oottanut täällä vaikka kuinka kauan ja... Piti paistaa oi, pullaa. No, toiko se sitä meillekin tänne? No en tietenkään, mä söin jo kaikkea. Justiinsa. Ai. Hei kuulkaa, mikä... on ollut täällä vähän ongelma. Joo. Mulla on täällä niinku tämmönen joku ihmeen nappi. Ja mä oon kokeillut sitä painaa tossa. Se ei tee mitään. Ja se ihan täällä... varma? Okei, okay, se kokeillut. Mä yritin hakatakin sitä niinku monta kertaa ja ei. Ja... tässä on joku ovi. Ja sinne mä en ole vielä päässyt. Ja sitten joo, tuo ylhäällä on myöskin ovia. Ja sitten tässä on tämmönen niinku pressure plate. Mutta senkään päällä seisominen ei tee yhtään mitään. Ei ja siellä on toinen. Onko nämä ylemmät ovet vielä auki? Mun mielestä ne oli kiinni. Nope, ne on kiinni. Joo. Onko teillä mitään ideoita, että mitä meidän pitäisi tehdä? No toi pressure plate eli seisominen ei ainakaan auttanut yhtään. Tai ainakaan tuolla kahdella plate. Onko se on täällä jossain joku piilotettu pleitti tai vastaava? Hei, mulla on idea. Master, tuu se tänne. Joo. Meissä seisot tähän. Jees. Kokki, meissä siihen. Joo. Ja tää ei toimi, niin mä kokeilen painaa tätä nappia samaan aikaan. Joo. Hei, mä kuulin pistoni jota, ääni. Joo, mäkin kuulin tännekin saakka pistoni mennä. Tää alaovi ei auennu. Käydä se kaudesta millään. Joo, katsotaan. Ne vois olla hyvällä säkällä auennut, ne on auki. Joo, kaikki on auki. Ei. Onkohan tää... They are open. Joku... No tää luo ainakin parkouria. Pitääköhän nää jokaisen vetää nää kaikki? Tässä on muuten toinen pressure. Se teki jotain. Minkä se teki? Ulema on pelkän pistoni, mutta mä en näe mitä se tekee. Oi. No, mennään nyt siihen uudesta. Jos mä näkisin tässä täältä. Menkää siihen joku siellä laatan päälle. Joo, mä oon siinä. No, okei, okay, no ei näy ainakaan mitään. Hei, toi laava! Se lähtee pois tosta. Kattokaa, toi laava putoaa. Aa, se! Aa, joo, no seisopas siinä, niin... Ei, kokki, tässä on... Ne, muista, että se on nykyään... Uudessa Minecraftissa on se pelaajan töniminen päällä. Se ai niin! Ai tiputtaa ai, mut totta. Ei voi enää hyppää samalle blogille kaksi. Ehkä pysy vähän kauempana. Oot varma, että tuonne ladderille ei päässyt. Mä en koittanut, mutta se ovi on kato kiinni. Niin sinne on vähän turha... En silti kurkkaa, jos täällä on jotain. Ei, täällä on muuten pressure plate. Se saattaa aukasta... Tuon. Niin, tuo päässä. Ei! Rip kokki. No mä nyt toivon, että mä pääsen... Eiku hetkinen, tää laava... Eiku joo, menee se vieläkin alemmaksi. Niin. Ja tää on joo, muuten vaikea hyppy. Venäkkää ihan se, että mä juoksin täällä alkuun. Rip master. Tää ei nyt ihan niinku mennyt niinku Strömsössä tää teidän juttu. Ootte varma, että me kolme niinku ollaan ihan tarpeeksi ratkaiseen tämmönen keissi. Mä sytyin palaamaan siinä, mulla ei ollut muuta, mutta sit kun mä hyppäsin, niin mä vaan sytyin palaamaan. Musta tuntuu, että mä pyysin vähän vääriä ihmisiä tähän mun apuun. Hei, äläs nyt viitti. Thanks, hei. Thanks, hei. Ota mä meen takas siihen. Noniin, ja sit venaillaan vaihteeksi, toi laava loppuu. Joo. Niin. Okay. Pitäisköhän Vildyn käyttää taikavoimiaan täällä palvelimella ja antaa meille OP, että me voidaan heittää spavnipointtimme tonne semmosella taikaloitsulla? Eihän me nyt semmoista huijata. Ei vai? Ai. Musta tuntuu, että mä tuun tippumaan täältä vielä aika monta kertaa. No. Joo, mä voin kokeilla, jos mä onnistun nää hyppää. Siinä pitää kummisiin, siellä on pressure plate siellä toisen. Vai puhuinko sen niistä, mistä mä koitin hyppiä? Joo, jos se hyppää nyt sinne, missä sä olit. Aa. Okei. Ei ku, what? Odotellaan. Täällä on niinku, täällä on vähän enemmän pressure plateja. Okei. Miltä se siis näyttää, koska mä en näe tästä? Täällä on hyvin punaista. Täällä on pari pressure plateja, laavaa. Okei. Älä vielä hyppää, tossa kun se laava oli viimeksi, niin mä sytyin onks silti teidän... palamaan. Niin ei voinut kuunnella, ei vaan voinut Mennä. Kuunnella. Mä en voinut uskoa sua, että se sytyttää sut vielä jäkkeihin. Mä sanoin.
Onko siellä puolella siis niinku kaksi pressure plateia? Oh. Mä veikkaan, että meidän molempien pitää mennä. Meisi pääs tänne. Yhdestä... Eiku täältä aukee toi toinen ovi. Toi, mikä Jop. Sitten on siellä rappusten päässä. Niin aa, nyt... okei. Tuolla on siis ovi kanssa. Joo, jonkun pitää nyt pidä se laava poissa, niin nyt tän kokin pitää vaan selviytyä sinne oven luokse. Kokki siis... väärä suunta. Eli sinne ovelle. Sinne, se on auki, se on auki nyt se ovi, mikä siellä on. Siellä rappusten no. päässä. Onko Here siellä sisällä jotain? Täällä on pressure plate. Joo, se aukaisee mulle seuraavan oven, mitä okay. tää tekee. Ja nyt mulla on joku nopeusparkour. Eiku mitä? Täällä on kolme pressure plate. Ei, mutta hei, siinä master, mene takasi. Joo, mä tiedän, sen vetää ne blokit siihen ylös. Niin. Mut mä oon yksin täällä. Mäkin oon vähän niinku jumissa. Eiku mä keksin, ei mä taisin just pilata tän itse asiassa, kun mä olin päästämättä sua sisään. Tai kun mä lukitsin sut silleen puoli prankin sinne sisälle, mä en ajatellut, että se pilaisi tän. Eli tekeekö tää mun pressure plate enää mitään? Ei kun oha, ei kun se oli sun vika, joo, tuppas ulos sieltä. Ei kun mitäköhän... Ai mun vika. Ei kun nyt meidän pitää miettiä. Joo, hei. Koska nyt kun mä päästin sut pois sieltä, niin mun pitää niinku, sun pitää pitää sitä pressure platea sieltä auki. Että mä pääsen tän. Joo, me tarvitaan Vildy kans tänne. Vildy, nyt sun pitää ykösellä vetää se laava. Ja muista, vaikka se on silleen niinku blokinkin alhaalla. Niin, mutta eikö sä pääse tosta, koska sä menet sinne toiselle puolelle? Mut kun mä en pääse sinne toiselle puolelle, ellei kokki ottua sisällä. Ja kun kokki on sisällä ja mä lähden pois, niin mä en pääse tonne toiselle puolelle. Jos Jonna päästään mut kans samalle puolelle kuin Master ja Jonna hyppää itse sit tänne. Niin kato, kun Vildy, mä en pääse tonne oven toiselle puolelle silleen, että kokki olisi tuolla ulkona. Kokin on pakko olla tuolla huoneen sisäpuolella, missä on toi ovi. Niin, miksi sä muuten tuut? Mikä tässä olisi idea? Pysy siinä. Eikö siis niin joo, se on kokki, kenen on pakko tulla hyppimään tänne. Ja Vildyn pitäisi mennä sinne oven luokse. Sen jälkeen, niin, kun mä mietin sillain, että niinku, siis Master menee ensin tuonne toiselle puolelle ovea. Tai siis kokki menee ensin tuonne luolaan, mikä siellä onkaan, mä en vielä tiedä. Siellä sitten Master menee sinne... Nyt tuonne oven toiselle puolelle, seisoo siinä. Mä saan siihen noi jutut sitten tuohon, mä pääsen sinne. Me kumminkin tarvitaan tuo kaksi tyyppiä tänne puolelle. Niin, mutta silloinhan mä oon siellä. Missä vaiheessa sä pääset tänne? Tää laava tulee tuolta melkein heti alas, kun sä päästät, lähdet pois siitä laatan päältä. Sen on kokin mutta kukin. Siis jos kokki seisoo tuolla kolossa, niin silloinhan se... Siellä Masterin päädyssä oleva ovi on auki, eikö niin? Joo. Niin, jos kokki... Master menee... No, kokki menee tonne koloon. Minne koloon? Sinne, mistä sä olit äsken piilossa. No koitetaan nyt, mitä Vildy... Sä et pääse Masterin puolelle mitenkä. No pääsenhän. Niin. Ethän pääse, kun se laava tulee. Master on tuolla vasemmalla olevan pressure plate'in päällä. Jonna, se laava. Jonna. Laava. Ja sun edessä on laava. Mistä sä ajattelit mennä? Mun ei tarvi mennä sieltä, kun tuonne tulee palikoita. Mä pääsin tosta kiipeämään tonne. Kokki. Mun ei tarvi mennä laavan läpi. Mulla oli paineet hypätä tuossa kiireessä, kun se laava rupes valuu. Koska niin, tossa on ihan selkeä polku, mistä mä pääsen sitten menemään. No koitetaan, menkää sinne. Menkää molemmat nyt sinne toiselle puolelle. Niin joo, mun ei tarvi olla enää niin, tossa. Ei tarvi. I'll come there. Ei! Älä saa... No niin. Joo, mä tuun. Kyllä me joskus selvitään vielä. Kai te käytätte kontrolliin juoksemiseen, ettekä tuplaklikkausta. Ei, mulla on hiiren nappi. Vaan justiin hiiren peukkunappi on paras. Nyt kokki, sä meet sinne sisään. Kokki. Joo, mä meen tänne. Sit sä jäät sinne jumiin ja päästät mut tänne toiselle puolelle. Noin. Ja nyt me venataan Vildyä, että se pääsee hyppiin sinne sun oven ulkopuolelle. Joo. Voi olla, että joudutte venaamaan hetken aikaa. Ei mikään kiire. Naamapalmu. No hurry. Sori, kun mä kiljun. Joo, ei mitään. Me odotellaan. Joo, mutta koska silloin siinä on toi polku mulle, mistä mä pääsen sinne ja mä voin mennä sinne toiseen puolelle. Ja silloin kokki pääsee pois. Ja... Ei, mutta miten mä pääsen takaisin sitten? No katsotaan, kyllä tässä varmaan joku viikolta. Onko tässä parempi hypätä tuonne ensin? Ehkä tästä vinottaen. Oletko niinku missä asat siinä? Okei. Okay. Ei!
Kai sä pidät shiftiä pohjassa, kun sä hyppäät niihin rappusiin. Joo, pidin. Okei. Okay. Okay. Mä en vaan hypännyt tarpeeksi pitkälle. Kyllä tää tästä. Kyllä tää tästä. Ilke. Ja mä ajattelen omaa mielenterveyttäni samalla. Japo. Mä sais kiivetä tikkaita. Et eikö syyttä, mikä tikkaissa on haastava. Vihdoin. Okay. Mut se oli vasta eka kolmesta huoneesta. Niin aivan. True. Mennään hope. Seuraavaan. Jos siellä on parkouria, niin tapahtuu hirveitä. Mennäänpä ne oikeelle. Juu. Parkourissa on samanlainen. Ei näy parkouria. Mitä tästä tapahtui? Okei, elikkä... Mä pääsin... Mitä te näette? Mun alla on vettä, yksi blokki ja sitten... Hypäkää alas, tää on labyrintti. Mä en voi hypätä alas. Mä oon siis semmossa jossain paikassa, missä on kaksi erillistä huonetta. Mä oon täällä ihan alhaalla taas. Näet sä alaspäin, mä oon sitä, pysyt paikalla. Mä menin jonnekin pressureplateille. Alkokki, mä oon ihan sun vieressä. Moi. Ootko siellä viereisessä huoneessa? Hei, täällä avautui vipu. Joo, oon täällä. Mulla on täällä kaksi pressureplateia. Mene takaisin siihen. Tähän. Toho, joo. Nyt mä oon vetänyt kaksi vipua alaspäin. Täällä on kolmas paikka vielä. Okei. Okay. Master, siitä, joo. Täällä oli pressureplate. Okei, okay. Vedin vipua. Tapahtuuko jotain? Täällä on kolme muutakin vipupaikkaa. Mä seikkailen täällä labyrintissä. Tää on kiinni, tää ovi. Nää mä poimin. Mä oon jumissa kanssa, mäkään en pääse ihan alkuun. Eiku tää ovi auki, eiku niin tää olikin auki, joo ei mitään. Mä en pääse ihan alkuun, mulla on täällä kolme pressureplateä, mitä mun on mahdollisuutta. Palaa siihen vasemmalle, onks siinä menaa? Hei, haluatko sä mun vetävän, siis mulla on täällä vipu nyt näkyvissä. Vedä vipua. Joo, se nyt se sulki. Vasta. Ei, siitä. Oikealle. Joo, löysin noin, vipun. Vipu. Ja rappuset ja pressureplate. Ota. Jop. Joo, paikka. Noniin, vedin vipua. Joo, tää aukas mulle lisää ovia. Täällä on pressureplate. Ota. Mun pitää katsoa, kun täällä on kahdessa eri huoneessa siis kolme niinku tämmöstä. Kyllä mä pääsen seuraavaan huoneeseen, venakkaan. Master, missä sä oot? Pääsitkö vetää vipua? Tänne? Joo, pääsen. Ei, väärä suunta. Vedin vipu. Mä vedin jotain vipu. Täällä on toinen vipu. Noin. Vedin sitäkin. No seuraava on... Missähän? Ei tässä vieläkään tapahtunut mitään niin. Siellä! Oi, eteenpäin, vasen. Mä löysin takana. Hei, oota, takaisin siihen. Ai, tänne. Siihen. Noin, nyt on vedetty vipu. Hei, mulla aukes ovi. Ovi aukes. Joo. Oliks tää näin helppo? Mullakin aukes hirveästi ovi. Ja pressureplate. Noniin. Okei. Okay. Nice. Ja sitten enää yksi. No niin. Miksei se edellinen voinut olla noin helppo? No se oli yhtä helppo, no. Mutta kun me... mä nyt sanon me hypittiin sille vähän huonosti ja me tiputtiin ihan hirveästi, niin sen takia siinä kesti vähän aikaa. Täällä on vettä ja hämähäkin se. Mulla on huone täynnä laavaa. Joo. Ei, älkää sanoko. Onks jollain semmoista niinku reittiä, koska mulla on kolmen leveä pressureplate niinku tie. Ja jos mä astun väärälle, se teleporttaa mut alkuun. No koitetaan tätä. Mene suoraan. Joo. Yksi. Ei, se oli väärä. Joo, okei, mä lähdin oikein. Ei mun semmoista reittiä ole. Mitä mä näen? Tää on siis niin kun niistä barrierblokeista laavan päälle tehty labyrintti. Ja no oiskohan mulla sit Wildy, mene suoraan siitä aloitusblokilta. No mä oon jo täällä menossa jossain, että mä en osaa enää niin kun alkuun. Okei. Okay. No koska mulla on ainoa semmonen, missä mä en kuole, jos mä menen väärään. Okei. Okay. Ilmeisesti. Siis en mäkään kuole, siis mä kävelen laavan päällä, mutta siinä on barriereita ilmeisesti. Mä säikähdin ensin kuulostikkuun, mutta... Yritän ratkaista tätä nyt vähän niinku ilman kenenkään jeesiä, mutta tää on vähän vaikea. No okei, okay, me oikein voidaan jeesiä. Eiks kellään ole mitään semmoista reittiä? No mä mulla on periaatteessa katun, reitti, mutta... Kerro master sun reittiä. No ootas. No kun mäkään en kyllä tiedä tätä, kun täällä on jotain cobwebejä ja... Se ei pitäisi olla niinku suoraan, oikee. Ei oo, mulla on 1, 2, 3, 4, 5 blokki suoraan, viidennen blokin kohdalta vasemmalle, 1, 2, 3, 4, 5 sen kohdalta, kun mä en tiedä, kun täällä on cobwebejä. Se on vähän niinku väärin. Eiks kellään oo mitään reikkiä, mistä mä pääsen? Se on cobwebejä, mutta mitä muuta siellä on?
No vettä mun alla. Ja sitten tämmöiset seinät, missä mulla on niinku tasan tää yksi mahdollisuus liikkua ja se on kopeampi. Hei, mä taasin, saatoin päästä tällä vittu. Okei. Okay. Ainakin näyttää lupaavalta. Odotan sitä, että se ilmestyy tonne. Mä näen rautaoven mun edessä. Niin ui, mä löysin. Hyvä. Ai, vielä yksi kopeampi, minkä lävitte pitää tosin mennä. Kokki, me luotetaan suhun. You can do it. Joo. Mä oon jossain huoneessa sisään siitä. You can do it. Niin missä sä oot? Miksi mä en näe sua täällä huoneessa? Onks sä sitten täällä? Koska siis mä näen tommosen... Mä näen jonkun vihreän jutun. Mä oon siellä ihan vastakkaisia suuna, en mäkään näe sua. Meillä on varmaan niinku distanssi niin... liian... Aivan. Kukki! Finally! Yes. No niin! Mahtavaa! No niin, ja tää aukesi tästä. Arvatkaa, mikä aukesi. Noni. Meneekö tää? Oi. Noni. Onks tää helppo? Onks tää helppo? Wow. Onks tää näin helppo? Wow. Miten sä puhuit parkourista? No mut... Miten tää hoituu? Jonna, hyppää! Kiitti vaan! Ai shit, ai niin. Jonna, missä sun spavnis on? Alussa. Far away. No se, hei, Jonna, se toimi niinku aikaisemmin. Se toimi aikaisemmin toi mun lyönti. No tässä on vähän turhan pitkä matka, tiiäks. Onko tässä jotain näkymättömiä barriereita, vai miten tää pitäisi olla niinku edes mahdollista? Jaa. Joo. Tää on niinku hyvä kysymys. Moi. Sori, Jonna. Jos sä niinku ilmassa painaisit sitä barrieria, niin sä näkisit siinä sen ääriviivat. Mutta mä en ainakaan näyttäisi, vaikka mä kuinka koittaisin skannailla niin ääriviivoja. Joo, ei tässä kyllä näy. Pääseekö tuolta seiniä pitkin hyppimään, kun siinä on noita koloja? Mä vähän koitin toiselta puolelta katsoa, mutta se vaikutti kyllä siltä, että sieltä ei pääse ainakaan. Joo, tää näyttää kyllä vähän samalta. Mä haluun, saaks mä ottaa riskin? Saat. Tää todennäköisesti ei pääty hyvin. Oi! Se oli oikee! What? Mitä? What? Mitä sä teit? Täällä on... Siis menikö sä tän laavan läpi? Hei, oikee seinä. Siinä on valuu laavaa. Uikaa läpi. Uikaa läpi. Oho, no... Ok. Joo. Nice. Joo. Parkouria. Ebiin. Mennään tän. Jaa, kaikilla on parkouria, noni. Mulla on joku eri juttu kuin teille. Mulla on liiani parkouria. Mut en mä pääsekin mitä... Ei kun tosta alkaa, okei. Miks täällä on jäätöä kapuepejä? Miks? Vai? No mulla on pylväitä. No joo, okei. Se ei oo ehkä se helpompaa. Parkouria ainakin tähän saakka on ollut tosi helppo. Sanoo tyyppi, joka äskenkin veti ne. Oho. No mä tipuin, mutta mä melkein vedin tämän ykkösen. Kun on parkouria ja jääparkouria, miksi sitä ei voi jättää jääparkouria? Miksi sen pitää olla jotain cobweb-parkouria saman tien? No että saa siihen vähän lisää hauskuutta. Tiedätkö, mulla oli hauskuus äskeisen niinku 30 minuutin aikana, kun mä yritin ratkaista sen putsleja. Siili, niinku... siili. Ai. No on oikein hauskaa. Vaatii kyllä ihan huolellista aivotyötä. Mä saatoin päästä tän. Master. Meitsi veti tän. Voitko olla niin kuin... Ei kun en päässykään, en päässy vielä. Kokki, vaihetaanko? Vaihetaanko? Onks tää peli tosissaan? Mun pitää vielä vetää tää uuden. Tää yksi hyppy oli mahdoton. Mun oli pakko aloittaa alustalla. No mä... Sä olit ainoa, kuka sen näki. Huhhuh. Sä voit ihan hyvin... Sä voit hyvin editoida sen. Huhhuh. Vähänkö oli siisti? Ei, tää on kaikkea mun nyt niinku sydän tykyttää. No, sydän tykyttää. Hei, täällä on siellä on joku arkku. Ja siellä on noita ruusuja, niitä piti seurata. Tää on ruusuja. Niin ruusuja. Tässä muuten mapissa ei oo muuten ruusuja vielä näkynytkään. Here's a code. No kokki löysi koodin. Written by... Kuka ton on kirjoittanut? Miltä on kirjoittanut ihan randomi. Siinä on semmonen @-merkki. Se on joku ihan random nimikirjoitus. Hei, se on niinku ASCII ruusu. Mulla oli ainakin niissä aiemmissakin kartoissa. Ei, sehän on ruusu. Sehän on ruusu. Oho. Niin, totta, no mut okay. Hei, kokki, näytäpäs videolla se koodi, niin kaikki muut, ketkä nyt katsoo multa tai Jonnalta, niin voi sitten kokin kanavalta, tai sit voi
tsekkaa, pelaa itse tämän kartan. Joo, sen siis tuo videon kuvauksessa on linkki tähän karttaan, että jos haluatte tietää, miten Roosan koodi jatkuu, niin käykää ihmiset tsekkaamassa se kartta sitten, tai kokin video. Kyllä, tuosta löytyy koodi. Ja se voi siis syöttää siellä roosankoodi.fi. Kyllä, ja auttaa Roosaa pysäyttämään trollaava Griefmaster. Voi vitsi, minkä ihmeessä auttaa. Kattokaa hei, mutta... ei, kuunnelkaa tämä teksti. Ei onnistunut rotkon yli hyppääminen, vai mitä? Täytyyhän sitä joskus rikkoa hieman sääntöjä. Eihän me rikottu sääntöjä. Mehän murtauduttiin tuonne niinku laavan taakse. Totta, totta. Niinku kuulun tähän juttuun. Joo, mutta hei, kiitti jätkät, kun tulitte auttamaan mua. Mä en olisi kyllä tosiaankaan selvinnyt tästä itse, että... Joo, meistä tuli ehkä apua, vaikka me nyt ehkä ei ollut mitään parasta apua, mutta ehkä tämä on ihan hyvä, että me päästiin tää kumminkin vaikka läpi. Vaikka aikaa meni, niin me päästiin täällä. Me tehtiin tää. Kyllä, tiimityö on kaiken salaisuus. Mun on pakko vielä näyttää, tossa näkyy mun upea koodi X ristinolla siitä, miten mä pääsin sen läpi. Sen yhden putselle. Se on ihan oikeasti niin kuin työ ja tuskan takana. No, mut hei, munkin puolesta vaan kiitos kaikille, että katsoitte. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin muistakaa tykätä videosta ja tsekatkaa näiden kahden munkin kanavat. Ne löytyy tuolta descriptionista. Kyllä, yes. Tehkää kaikki samoin. Nähdään taas ja moi moi! Moi moi! Moi! Moi.